Moi. Tällä kertaa pitää antaa medialle positiivista palautetta. Nimittäin, kun noin viikko sitten 7.10. tuli kuluneeksi vuosi siitä, kun Hamas teki murhaavan, julman terrori-iskun Israeliin murhaten, raiskaten, ottaen panttivankeja, niin suomalainen media kyllä sinä päivänä kertoi tästä terrori-iskusta, haastatteli uhreja, uhrien omaisia ja tällä tavoin muistutti suomalaisille, mistä alkoi se edelleen jatkuva sota Gaasassa. Vielä kun media teki sen, että kun joka päivä ja ilta puhutaan Libanonissa jatkuvasta sodasta, niin muistutettaisiin, että tämä sota alkoi siitä, että terrorijärjestö Hizbollah seuraavana päivänä, eli 8.10. aloitti sodan Israelin vastaan ampumalla raketteja Pohjois-Israeliin. Kuitenkin sanon, että Israel kaipaa rauhaa. Se ei kaipaa tätä pääministeri Netanyahun hallituksen politiikkaa, jossa yritetään tuhota epätoivoisesti Hamas ja Hizbollah, koska ei käytännössä ole mahdollista näitä terrorijärjestöjä kokonaan tuhota. Tällä viikolla täällä eduskunnassa on keskusteltu muun muassa niin sanotusta vientivetoisesta palkkamallista. Toisin kuin oppositio väittää, se ei tietystikään tarkoita sitä, että julkisen sektorin naisvaltaiset alat tuomittaisiin ikuiseen palkkakuoppaan. Päinvastoin, tämän lakiesityksen jälkeenkään mikään ei estä osapuolia neuvotteluissa sopimasta juuri sellaisia palkankorotuksia kuin he haluavat. Ja on ihan luonnollista, että siellä missä on työvoimapulaa, siellä palkat nousevat enemmän kuin siellä missä pulaa ei lainkaan ole. Tässä ideana on se, että koska Suomi käytännössä elää viennistä, eli siellä se kakku leivotaan, sitä kautta syntyy myös julkisen sektorin ja kotimarkkinasektorin palkanmaksuvara, niin katsotaan, että viennin tulisi asettaa se palkkaraja, se palkkaperuslinja. Miten sitten tapahtuisi, jos jatkuvasti kotimarkkinoilla, julkisella sektorilla laaja-alaisesti sovittaisiin korkeammista palkankorotuksista kuin päänaveena toimiville vientialoille? No, nämä palkankorotukset viime kädessä koituisivat myös viennin kustannuksiksi ja sitä kautta Suomen kilpailukyky heikkenisi ja sitä kautta mahdollisuus kakkua kasvattaa ja pitää huolta myös esimerkiksi julkisen sektorin palkanmaksuvarasta myös heikkenisi. Eli on kaikkien etu viime kädessä se, että vientisektori on päänavaaja ja tietyllä tavalla luo sen yleisen linjan, jota valtakunnan sovittelija pyrkii sitten edistämään. Täällä eduskunnassa oppositio sanoi, miksi ei tästä palkanmuodostusmallissa ole sovittu palkansaajajärjestöjen ja työnantajajärjestöjen kesken, kuten Ruotsissa on toimittu. No siinäpä se onkin. Hallitus nimittäin ajoi sitä, että tästä vientipainotteisesta palkkamallista sovittaisiin järjestöjen kesken, kuten Ruotsissa on tehty. Neuvottelut alkoivat, mutta SAK käveli ulos neuvotteluista ja sabotoi nämä neuvotteluyritykset. Miksi? No, toisten motiiveja on vähän vaikea arvioida, kun ei niistä omistakaan motiiveista voi aina olla ihan varma, mutta minun mielestäni asia on niin, että SAK oli niin pettynyt ja tyytymätön siihen, että hallitus ajoi läpi eräitä SAK-vastustamia työmarkkinauudistuksia, että SAK ei halunnut tässä asiassa helpottaa hallituksen työtä tai itse asiassa halusi vaikeuttaa hallituksen työtä sillä tavoin, että neuvotteluratkaisua tästä palkkamallista ei järjestöjen kesken syntynyt. Tällä viikolla on puhuttu paljon myös
Kela-korvauksista. Hallitushan pyrkii Kela-korvauksilla helpottamaan hoitoon pääsyä. Nyt laitetaan Kela-korvausmalli uusiksi. Ensinnäkin hedelmöityshoidot palautetaan Kela-korvausten piiriin. Marinin hallitushan ne poisti. Toiseksi vähän myöhemmin Kela-korvaukset keskitetään niille erityisaloille, joissa on selvää saatavuusongelmaa julkisella sektorilla. Silmälääkärit, gynekologit, fysioterapeutit ja niin edelleen. Ja kolmanneksi, tämä on merkittävin uudistus. Syyskuusta alkaen yli 65-vuotiaat ihmiset voivat päästä yksityislääkärin vastaanotolle sillä samalla summalla, noin 28 eurolla, jonka he joutuisivat asiakasmaksuna maksamaan julkisen puolen lääkärin vastaanotosta. Näin ollen toteutetaan eräänlainen valinnanvapausmalli. Tämä on kokeilu. Tähän liittyy hintakatto, jotta nämä korvaukset eivät valu sinne firmoille. Ja tässä aivan varmasti tapahtuu se, mitä tavoitellaan, eli paine sieltä julkisen puolen jonoista hellittää, siellä pääsee ihmiset nopeammin hoitoon ja myös yli 65-vuotiaat pääsevät nopeasti hoitoon, kun voivat halutessaan valita myös yksityislääkärin. Tähän liittyy paljon yksityiskohtia, jotka ovat vielä auki. Tarkoitus on myös omalääkärimallia kehittää, mutta tämä on erinomainen askel eteenpäin. Neljä suomalaista oikeustieteen professoria, perustuslakivaliokunnan kuulemia asiantuntijoita, on kannellut EU-komissioon, sillä he pyrkivät käytännössä kumoamaan viime kesänä eduskunnan säätämän niin sanotun rajalain. Siis he haluavat, että EU puuttuu ja kaataa lain, joka Suomessa on meidän turvallisuuden kannalta tärkeä, jota eduskunnan valtaenemmistö oli kannattamassa. Sanon vaan, voi sitä isänmaata näköjään palvella hyvin monella tavalla. Kepu on käynnistänyt valtavan propagandamyllyn vesien muka yksityistämisestä. Mistä on kyse? Hallitus on jatkamassa sitä työtä, mitä edellisen eduskunnan Kepun johtama maa- ja metsätalousvaliokunta ja edellisen hallituksen maa- ja metsätalousministeriö, Kepun johtama sekin, ovat pohjustaneet tässä vesiasiassa. Nykyisin voidaan vesilaitokset myydä vaikka 100% kelle vaan. Tätä rajoitetaan, siis hallitus rajoittaa sitä. Hallitus ei ole yksityistämässä mitään vedestä. On ollut luonnos, jossa vähemmistön voisi myydä, mutta sekin on vasta luonnos. Lopputulosta ei vielä tiedä kukaan. Kaikki kilpailevat mediat, kuten Yle, iltapäivälehdet, Maikkari, puhuu Sanna Marinista. Niinpä myös VTV. Yle on tehnyt tällaisen audiodraaman, eli radiokuunnelman Sanna Marinista. On varmaan hyvä, mutta Yle on tehnyt sen virheen, että siinä alussa kerrotaan, että tämä perustuu tositapahtumiin ja että on jututettu kymmeniä Marinin lähipiiriin kuuluvia, myös virkamiehiä, poliitikkoja, toimittajia. Annetaan ymmärtää, että tämä olisi ei fiktio, vaan sanotaan vaikka faktio. Ja nyt sitten mediassa keskustellaan siitä, että eihän toi väite ole totta, eihän Niinistö ja Marin sopinut Natosta noin, ei tuo pidä paikkaansa, ei toi. Se on aivan naurettavaa tämä keskustelu, koska kyseessä ei ole mikään dokumentti, vaan kyseessä on siis fiktiivinen kuunnelma, tosiaan niin olemassa olevasta todellista henkilöstä. Mutta sehän on draamaa. Se on kuunnelma. On aivan naurettava puhua siitä, että tuo on väärin, tuo on väärin. Koko hommahan perustuu siihen, että kyseessä on taideteos, kyseessä on erilainen näytelmä, kyseessä on draamaa, kyseessä on kuunnelma. Ei sitten muuta tällä kertaa. Kuunnelkaa vaikka sitä tuolta radiosta. Moikka!